Moikka kaikille! Kello alkaa olemaan pikkuhiljaa vähän yli 10, niin voidaan lähteä aloittelemaan. Ensinnäkin tervetuloa kaikille mun puolesta. Mä oon Antti Hämmäinen, Synergin toimitusjohtaja ja yksi perustajista ja kiva päästä tänään keskustelemaan mielenkiintoisen aiheen ympärillä, mikä on tosiaan kotitalouksien sähkönkulutuksen joustavuus ja erityisesti sen mahdollisuudet jakeluverkkoyhtiöille. Eli tänään keskitytään tosiaan tuonne jakeluverkkoyhtiöpuolelle ja vähän näihin myöskin paikallisverkkoihin, että miten joustavuutta ja miten joustavuus voisi toimia entistä enemmän osana meidän Suomen sähköverkkoja nyt ja tulevaisuudessa. Me tullaan tänään käymään läpi vähän käytännön esimerkkejä ensinnäkin maailmalta, miltä nämä markkinaehtoiset joustoalustat näyttää. Tullaan käymään vähän läpi meidän Synergin tekemän Smart Rewards-pilotin teknisiä tuloksia, mitkä on aika mielenkiintoisia. Ja sitten me tullaan myöskin käymään tätä meidän verkkopuolen projekteja. Meillä on yksi case study tiedossa sieltä, mikä me ollaan vastikään aloitettu, niin meillä on ihan mielenkiintoinen kattaus tänään tiedossa toivottavasti, ja mikäli herää mitään kysymyksiä missään kohtaa, niin niitä voi laittaa tonne chattiin, niin mä vastailen niihin sitä mukaan, kun niitä tulee. Et voi kysyä myöskin tässä presentaation aikana, niin jos herää jotain kysyttävää. Mutta lähdetään käymään läpi, ja vielä kerran niin tervetuloa kaikille. Lähdetään ihan tästä perustarpeesta, että mikä tämä jouston merkitys ja mikä tämä jouston tarve oikeastaan jakeluverkoissa on. Nämä on varmasti tämän päivän yleisölle hyvinkin tuttuja. Periaatteessa lista on pitkä, mutta joustoja voidaan hyödyntää moniin eri asioihin. Eli periaatteessa me nähdään se, että jousto on arvokkaimmillaan siellä sähkönsiirron haasteiden, pullonkaulojen ja erilaisten ongelmatilanteiden aikaan. Joustolla pystytään varmistamaan toimintavarmuutta, me pystytään parantamaan luotettavuutta sähkönjakelussa, jos meillä on joustoa käytettävissä erilaisina häiriöhetkinä. Ja jousto on myöskin kustannustehokasta. Käytännössähän tämä tullaan näkemään vasta 10 tai sanotaan 5-10 vuoden päästä, että kuinka kustannustehokkaasti me ollaan pystytty rakentamaan oikeasti ratkaisuja, joissa joustoa voidaan käyttää aitona vaihtoehtona erilaisille verkon muille investoinneille, mutta ainakin jos miettii sitä laskennallista kustannusta, niin se on äärimmäisen paljon halvempi kuin perinteiset verkkoinvestoinnit tai sitten jotkut muut investoinnit, mitkä keskittyy sit siihen, että pystytään korvaamaan se jousto jollain fyysisellä infrapuolen investoinnilla. Muutamia lukuja, mitä mä nostin tähän esiin, oli periaatteessa tämä 1,2 miljardia on toi suomalaisten verkkoyhtiöiden investointitarve vuodessa. Ja tämähän periaatteessa johtuu pitkälti sitten sähköistymisen kasvusta ja myöskin siitä, että tämä huipputeho tulee kasvamaan entisestään. Ja periaatteessa kokonaisuudessaan tämä sähkönkulutuksen on ennustettu kasvaa noin 50% 2040 mennessä. Eli suhteellisen korkeita lukuja kaikki nämä, mitkä ehkä korostaa sitä jouston merkitystä myöskin, että jos me pystytään löytämään edes pieni parannus siihen kustannustehokkuuteen ja pystytään hyödyntämään joustoa jossain tietyissä hetkissä, niin sillä voi olla ihan valtava vaikutus sit siihen kokonaistilaisuuteen ja siihen, että kuinka myöskin edullisesti me saadaan tehtyä energiasiirtymää ja saadaan pidettyä verkot kestävinä, kun tätä uutta sähköistymistä näin valtavasti tulee. Se yksi hypoteesi ja myytti ehkä just joustoista on se, että se on jotain, mikä on tulevaisuudessa. No me ehkä haastetaan sitä argumenttia meidän olemassaololla. Ja nähdään vähän se silleen, että kotitalousjousto tai ehkä just nämä joustot yleisestikin ei ole jotain, joka on vaan tulevaisuuden juttu, vaan ne kyvykkyydet on olemassa jo nytten. Se toinen puolista kysymystä on se, että kuinka paljon joustoja tarvitaan tällä hetkellä. No välttämättä varsinkaan
Suomen kaltaisessa verkossa, niin se joustojen tarve ei ole välttämättä hyvin akuutti, vaan se on parempi sille, että me suunnitellaan tulevaisuutta, että hei, tälleen nämä joustot toimii nyt, ja näin niistä on hyötyä meille tulevaisuudessa. Mutta sitten taas, jos me katsotaan Suomen ulkopuolelle, me nähdään huutavaa tarvetta joustoille myöskin niin kuin paikallisverkoissa. Ja käytännössä me saatetaan kyllä nähdä jo Suomessakin yllättävän nopeasti näitä erilaisia pullonkauloja ja myöskin sitä, että kulutusjousto tai kysynnän siirtäminen tietyille tunneille voisi olla hyvinkin toivottavaa sen verkon näkökulmasta. Kasvavat kaupunkiympäristöt, kehyskunnat, missä on paljon sähköauton latausta, niin kyllä me tullaan näkemään niissä aikamoisia piikkejä myöskin nyt jo tulevina vuosina. Eli kyllä se niin kuin ongelma tulee myöskin olemaan täällä läsnä hyvinkin pian. Ja kotitaloudet edustaa niin kuin tiettyä, sanotaan ehkä vähiten hyödynnettyä joustopotentiaalia tällä hetkellä, jos katsoo energia-alaa. Ja se on vähän niin kuin se, mihin me keskitytään. Eli me saadaan kerättyä ne pienet kuormat yhteen, aggregoitua ne ja muodostettua niistä sellainen kokonaisuus, mihin me pystytään tuottaa hyötyä eri toimijoille. Ja tämä vaatii vähän sellaista orkestrointia silleen, että me saadaan nämä kotitaloudet mukaan tähän, ja tähän me ollaan niin kuin tehty töitä ja myöskin niin kuin ymmärretty se, että miten he suhtautuu tähän kulutusjoustoon. Ja se tulokset on näistä ollut aika selkeitä lähtökohtaisesti aina. Kulutusjousto konseptina on hyvin tuttu kotitalouksille. Musta tuntuu, että siinä varmasti viimeisten vuosien aikana on tapahtunut hyvinkin merkittävää parannusta. Näistä asioista puhutaan aika paljon ja sähkön hinnasta puhutaan aika paljon, mikä on tehnyt kuluttajista paljon tietoisempia sähkön käyttäjiä. Ja myöskin kun tällaisia meidän kaltaisia toimijoita tulee, aggregaattoreita, niin sitten nämä myöskin monimutkaisemmat konseptit tulee tutuiksi kotitalouksille. Ja poikkeuksetta kaikki sähköautoilijat on valmiita osallistua kysyntäjoustoon, jos he saa siitä hyvitystä. Eli jonkinlainen rahallinen insentiivi, kompensaatiomekanismi on keksittävä siihen, että he antaa periaatteessa heidän joustavan kapasiteetin meidän käyttöön, ja me pystytään sillä vastaamaan tiettyihin häiriötilanteisiin, mitä me lähdetään sitten ratkomaan. Eli summa summarum, kotitaloudet on valmiina, tekniset kyvykkyydet on valmiina, ja sitten pitää vaan miettiä, että mikä se oikea konteksti ja paikka käyttää kotitalousjoustoa on. Tämä kustannustehokkuus on hyvin mielenkiintoinen teema, ja periaatteessahan nehän ei ole suoraan verrattavissa, jos me verrataan vaikka perinteistä verkkoinvestointia tai me verrataan joustavuutta, mutta tietyt osiot ne on verrattavissa. Eli jos me mietitään vaikka tiettyjä piikkitunteja vuodessa, että sanotaan tulee vaikka jollain verkkoalueella 10-15 tai 10-50 tuntia vuodessa, kun me ollaan siellä ihan ylärajoilla, siellä limitillä sen kapasiteetin, niin jos me niistä 10-50 tunnista pystytään laskemaan, että joko me rakennetaan ja investoidaan lisää tähän meidän kapasiteettiin, tai sitten me mietitään, että mistä me löydettäisiin tarpeeksi joustavaa kuormaa näille 10-50 tunnille, että meidän ei niitä varten tarvitse rakentaa lisää kapasiteettia, mikä on kuitenkin moninkertaisesti kalliimpaa, niin tällaisissa laskelmissa se vertailu niin kuin alkaa toimimaan, mutta sille yleisellä tasolla on totta kai eri juttuja, mutta se on selkeää, että meillä on valtava määrä olemassa olevaa joustavaa kapasiteettia niin kodeissa kuin varmasti muuallakin, ja tässä tapauksessa esimerkiksi me ollaan hyvin voimakkaasti keskitytty sähköautoihin, koska sähköautot yksinkertaisesti edustaa ihan valtavaa määrää joustavuutta, mitä ei tällä hetkellä periaatteessa hyödynnetä yhtään millään tavalla. Ja se kustannushyötysuhde on varmasti kaikille selkeä, että mitä se on. Siihen toki liittyy paljon muita haasteita, että miten me saadaan
miten me saadaan nämä sähköautoilijat mukaan näihin ohjelmiin, miten me saadaan aggregoitua, mitkä on ne niin kuin tekniset kyvykkyydet verrattuna johonkin akkuinvestointiin tai sähkökattilaan. Ja tällaisia niin kuin haasteitahan siellä on ratkaistavana, mutta kuitenkin, jos mietitään sitä puhdasta kustannushyötysuhdetta, niin ei löydy paljon parempia kohteita kuin joustavuus, ja ehkä tässä tapauksessa varsinkin ollaan keskitytty sähköautojen joustavuuteen. Ja periaatteessa mistä se kustannus tulee sitten siinä, jos me hankitaan joustoa, niin se tulee käytännössä siitä, että me saadaan houkuteltua se kotitalous mukaan tällaiseen jousto-ohjelmaan, saadaan heiltä se suostumus siihen, että me pystytään säätämään sitä sähkönkulutusta tarvittaessa, ja sitten, että me maksetaan näitä periaatteessa palkkioita siitä, että ollaan tehty jotain aktivointeja, tai siitä, että he on mukana tällaisessa jousto-ohjelmassa. Siitä se kustannus pitkälti syntyy. Yes. No sitten katsotaan vähän näitä esimerkkejä, miltä nämä niin kuin sanotaan paikallisjoustomarkkinat näyttää Suomessa, Euroopassa ja maailmalla. Aloitetaan vaikka tästä ehkä kaikista tutuimmasta, mistä on niin kuin hyvä lähteä rakentaa, eli tämä Finflex, mikä on Helenin ja Fingridin luoma markkinapaikka. Tämä käytännössä käynnistettiin tässä tämän vuoden puolella. Synergion kanssa yksi toimija, joustotoimittaja täällä markkinapaikalla. Tämä on jaettu periaatteessa Helenin sähköverkko on jaettu 4 eri osaan. On toi eteläinen, keskinen ja sitten on muutama pohjoinen alue. Ja sitten Fingridin markkina on jaettu kans. Onko tuo nyt jaettu periaatteessa niin kuin 5 eri osaan, eli on eteläistä ja keskistä ja itästä ja sitten pohjoista. Ja käytännössä näissä keskitytään, Fingrid keskittyy sinne 400 kilowattia ja sitten Helen sinne 110 kV verkkoon, eli miten me saadaan näitä verkon häiriöitä ratkaistua joustavuudella. Eli tuonne tulee tarjouksia, Helen ja Fingrid tekee tarjouksia. Pohjoismaissahan nämä on aika usein talvimarkkinoita, eli talvisin tehdään niitä tarjouksia ja kesäisin on vähän hiljaisempaa, mutta voidaan puhua kohta noista kesämarkkinoista. Ja käytännössä tonne sitten alkaa talven mittaan tulee noita tarjouksia. Ja tämä on tällaista markkinaehtoista jouston hankintaa, eli että Helen ja Fingrid molemmat tekee tuonne noita joustamisen ostotarjouksia, ja sitten tästä joustotoimittajat, niin kuin Synergi, niin voi tarjousta omaa joustavaa kapasiteettia sit käyttöön. Näitä markkinoita on nähty muissakin Pohjoismaissa niin kuin jo pidemmän aikaa. Suomessa tämä on ensimmäinen laatuaan. Käytännössä Norjassa on ehkä kaikista aktiivisimmat paikallisjoustomarkkinat. Tässä näette vähän kuvaa vasemmalla, että tuolla on useampi verkkoyhtiö hankkii joustavuutta tämän saman markkina-alustan kautta. Eli tämä on sellainen kuin Nodes Platform, missä 8 isointa Norjan DSOta ostaa joustavuutta, tekee tuntiaktivointeja tuolla Shortflex marketissa ja sitten myöskin pidempiä tuolla sitten pidemmän aikavälin joustomarkkinoissa. Ruotsissa myös samanlaisia. Tukholman alueella on ollut tämä Stockholm Flex ja sitten ehkä sellainen aktiivisempi on Göteborgin alueella oleva toi Göteborg Energy hankkii sieltä sitten talvisin pääosin, mutta nyt kun itse asiassa puhuin heidän kanssaan, niin sitten erityisesti Etelä-Ruotsissa alkaa olla myöskin nämä kesäjoustot relevantteja, eli kun alkaa olla tätä aurinkotuotannon ylituotantoa, niin myöskin se, että miten me pystytään niin kuin verkon näkökulmasta käyttää tehokkaammista ylijäämätuotantoa siellä, missä se on myöskin tuotettu tai ainakin lähellä sitä, niin nämä kesäjoustot varmasti yleistyy myöskin, mutta luonteeltaan hyvin erilaisia kuin sitten nämä perinteiset joustot. Yes. Katsotaan sitten vähän näitä muita Euroopan. Täällä näkyy ehkä niin kuin Euroopassa niin kuin kaikista aktiivisin markkina on Iso-Britannia. Siellä on ollut hyvin proaktiivinen lainsäädäntö näiden joustojen suhteen.
laaja osallistuminen niin kotitalouksista kuin teollisuuksista tähän niin kuin paikallisjoustoon. Ranska toinen aika kehittynyt markkina. Nähdään paljon aktiivisuutta, paljon erilaisia niin kuin innovaatioita myöskin tuolla saralla ja hyvin markkinaehtoista joustojen hankintaa. Portugali, Espanja vähän perässä tulee tuolta vasemmasta alareunasta, näkyy tuolta Portugalin verkkoaluekarttaa. Ja sitten siellä kans ollut nyt viimeiset vuodet, ehkä enemmän silleen testimielessä käytössä. Ja sitten myöskin niin kuin Belgia, Alankomaat, Benelux-alue on aika aktiivista, mutta sitten taas Keski-Eurooppa ei niinkään, ja Baltia ei niin aktiivista myöskään. No sitten mikä on aika erilainen, niin kun, nämä on Pohjois-Amerikasta, eli Pohjois-Amerikassa nähdään aika usein tällaisia kuitenkin, kun on niin kun, sähkömarkkina on muodostunut eri tavalla kuin Euroopassa. Ei ole käytännössä tehty tällaista niin kun eriytymistä verkkoyhtiöiden ja energiayhtiöiden välillä, eli periaatteessa on integroitu sekä energiatuotanto ja sitten tämä jakelu yhteen, niin ne on vähän erilaisia ja aika usein me nähdään, että ne on täysin latausohjelmia vaikka, eli että ne pystyy periaatteessa niin kuin säätämään sitä niin kuin kulutusta ja sitten jakelua vähän niin kuin samalla luomalla tällaisen niin kuin tietyn jousto-ohjelman. Eli Amerikassa me nähdään aika paljon kanssa tällaisia erilaisia, nimenomaan tällaisia niin kuin latausohjelmia eri alueilla, vaihtelee huomattavasti. Esimerkiksi Kaliforniassa on hyvinkin niin kuin anteliaat ne jousto-ohjelmat, että siellä pystyy periaatteessa tällaisiin häiriötilanteina saamaan jopa $2 per kilowattitunti kaikesta joustosta, mitä sä oot pystynyt tarjoamaan. Kun vertaa johonkin Euroopan kompensaatioihin, niin se on niin kuin monikymmenkertainen. Ja tässä vähän nähdään, että on niin kuin erilaisia malleja, erilaisia markkinapaikkoja, erilaisia mekanismeja tehdä, että ei ole ehkä sellaista niin kuin yhtä oikeaa vastausta, mutta me nähdään tietynlaisia niin kuin patterneja, käytännössä täysin niin kuin toistuvia kaavoja, että Pohjois-Euroopassa esimerkiksi tehdään tietyllä tavalla ja sitten taas Länsi-Euroopassa ja Etelä-Euroopassa tietyllä tavalla. Ehkä yhteenvetona tässä, kun katsoo, näkee vähän tuota maailmankarttaa, mistä näkyy vähän niin kuin, mitä tummempi toi kartan väri on, niin sitä käytännössä aktiivisempaa toi niin kuin DSO-joustomarkkinat on. Eli periaatteessa me nähdään sieltä, että Pohjois-Amerikka on aika voimakkaan värinen, Australia, Iso-Britannia, ne on ne niin kuin kärkimaat tähän, mutta enemmän ja enemmän me aletaan näkemään noita niin kuin jouston hankkimista myöskin muualla, Pohjois-Eurooppa, Etelä-Eurooppa, ja noin on ehkä noin niin kuin päällimmäiset. Keski-Euroopassa ei varsinaisesti ole vielä tullut nämä niin kuin avoimet joustomarkkinat. Siellä ehkä se, mikä se meidän kokemus on se, että se regulaatio on sinänsä rakennettu vähän silleen, ei niin porkkana omaisesti, vaan ehkä enemmän kepillä ohjataan, eli periaatteessa kaikki isommat liittymät pakotetaan joustaa sitten verkon tarpeen mukaan, mikä on vähän sellainen päävaiva monille ja käytännössä sä et hirveästi niin kuin kompensaatiota saa, vaan sä saat vaan jonkun nimellisen hyvityksen siitä, että sä pystyt sitten joustamaan verkon tarpeisiin. Varmaan tuo näkee paljon kehitystä myöskin niin kuin Keski-Euroopassa tämän saralta, mutta vielä se on aika sellainen, niin kuin sellainen antiikkinen malli. Joo, sitten noin niin kuin mainitsin, niin Pohjoismaissa keskittyy talvikuukausiin ja sitten vaikka Iso-Britanniassa se on ihan aidosti vuoden ympäri. Ja toi markkinadynamiikka tosiaan Pohjois-Amerikassa vähän erilainen, kun on integroitu markkina, niin se jouston hankinta tapahtuu sitten yhdessä. Yes. Katsotaan, ettei kukaan laittanut kysymyksiä. Ei ole vielä tullut, niin mennään vaan eteenpäin. Niin muistutuksena vaan se, että jos tulee kysymyksiä, niin saa laittaa tässä kesken esityksen myöskin. Me ollaan Synergiolla rakennettu nyt melko pitkään tällaista ominaisuutta, minkä tarkoitus on se, että me pystytään muuttaa kotitalouksien kulutuskäyttäytymistä. Käytännössä sähkön
kulutus ja sen joustavuus, sitä voidaan tehdä monella eri tavalla, ja käytännössähän me tiedetään, että spottiasiakkailla on tällainen niin kuin sopiva insentiivi siihen myöskin tehdä sitä itse, koska he saa sen säästön siihen sähkölaskulle. Mutta jos me mietitään niin kun sanotaan tätä kotitalouspuulia niin kuin kerralla yhtenä kokonaisuutena, niin kuitenkin me halutaan rakentaa keinoja, mihin me saadaan kaikki kotitaloudet muuttaa niiden käyttäytymistä tai kulutustottumusta johonkin parempaan. Ja periaatteessa tämä Smart Rewards on meidän työkalu siihen, että me voidaan insentivoida kotitalouksia käyttämään sähköä eri tavalla. On se kyse sitten reservimarkkinoista tai paikallisverkkojen pullonkauloista, niiden estämisestä, tai on se jonkun taseriskin korjaamista energiayhtiöiden kanssa. Että näitä erilaisia, sanotaan, malleja on monia erilaisia. Joustoa voi käyttää tosi monella eri tapaa. Ja periaatteessa tämä on vaan tämmöinen työkalu, mihin me saadaan motivoitua kotitalouksia tekemään jotain eri tavalla automatisoidusti meidän ohjelmiston avulla. Ja tämä on vähän niin kuin tämä meidän niin kuin perusidea, varsinkin tuossa niin kuin älylatauksessa. Eli tämä on vähän niin kuin mitä meillä on ollut niin kuin joka vuosi julkaistaan tämmöinen raportti, että tässä näkee tämän niin kuin perusälylatauksen vaikutuksen, mitä me tehdään tällä hetkellä. Sinisellä graafilla näette sen, että mihin aikaan kotitaloudet on kytkenyt auton kiinni laturiin, ja se on myöskin samalla se hetki, kun me pysäytetään se lataus ja laitetaan se tauolle. Ja sitten taas keltaisella näkee sen, että mihin aikaan se lataus on sitten itse asiassa aloitettu, eli täysin automatisoidusti meidän ohjelmiston avulla. Eli tässä näkee sen niin kuin perusidean. Tämä on Suomesta, mutta kun me ollaan tehty samanlaisia graafeja meidän latausdatasta vaikka Baltiasta tai Keski-Euroopasta tai jostain muista maista, niin onhan ne tosi niin kuin samankaltaisia. Eli kuitenkin, että se kulutuksen siirtäminen tapahtuu sinne halvoille tunneille, jotka nyt vielä ainakin on pääosin näitä yötunteja. Mutta varmasti tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, miten tämäkin graafi muuttuu vuosien mittaan, kun markkina kehittyy. Mutta tällä hetkellä tämä kuitenkin näyttää vielä tältä. Ja ehkä ton kun nyt pidätte mielessä, että miltä tämä näytti, niin mennään tähän seuraavaan. Eli miten me pystytään muokkaamaan sitä kuluttajakäyttäytymistä näiden palkkioiden, eli tämän meidän Smart Rewardsin avulla. Ja käytännössähän meille on sitä parempi, mitä enemmän se auto on siellä laturissa kiinni. Mitä aikaisemmin se laittaa sen siihen kiinni, niin sitä enemmän meillä on käytännössä säätövaraa siinä vaiheessa, kun se auto on kiinni, mutta ei lataa. Ja mitä myöhempään se ottaa sen pois sieltä laturista ja käytännössä määrittää sen, että se niin kuin lataus pitää olla valmiina, niin sitä enemmän meillä on taas tunteja siellä, että me pystytään taas kerran käynnistämään se lataus, jos tulisi jotain tarvetta. Eli periaatteessa mitä pidempään auto on laturissa kiinni, niin sitä arvokkaampaa se on meille. Ja tätähän, jos me tiedetään, että okei, tämä on se mekanismi, tämä on se niin kuin arvonluontikeino, niin sitten me halutaan myöskin kommunikoida tämä ja rakentaa tämä palkitseminen silleen, että se ohjaa tätä kohti. Ja käytännössä mitä me huomattiin, kun me tehtiin tämä kommunikointi ja tämä palkitseminen, niin me saatiin siirrettyä sitä aikaisemmaksi sitä, että milloin ne kotitaloudet oikeastaan laittaa sen auton kiinni laturiin. Eli niin kuin hyvinkin toivottu lopputulos. Käytännössä tämä tummansininen on se, että miten nämä käyttäytyy pilotin aikana, ja sitten keltaisella on nämä, miten nämä samat käyttäjät käyttäytyy ennen pilottia, ja sitten harmaalla on nämä kaikki meidän loput käyttäjät, eli se niin kuin iso massa. Eli periaatteessa tuossa näkee ihan selkeästi niin kuin, sen, että me ollaan pystytty itse asiassa saamaan käytännössä kaikilla näillä tunneilla se
käyttäytyminen muuttumaan siihen meille optimaaliseen suuntaan. Eli siihen, että ne kytketään aikaisemmin latureen kiinni ne autot, ja silloin meille jää enemmän säätövaraa siihen joustavuuteen. Eli todella niin kuin toivottu lopputulos meidän näkökulmasta. Ja tämä on vain yksi esimerkki siitä, että miten tämä kulutuskäyttäytymisen muuttaminen tapahtuu. Tätähän voi tehdä niin kuin moniin eri tarpeisiin, niin sit jos mietitään vaikka niin kuin verkon näkökulmasta, niin siellä saattaa olla jotain omia tarpeita, että okei, että jos me on vaikka 10 000 sähköautoa kiinni meidän ohjelmistossa, sanotaan vaikka jossain pääkaupunkiseudun ympäristössä, niin miten me halutaan, että nämä lataa, miten me halutaan, että nämä itse asiassa käyttää sähköä, niin nämä palkkiot on yksi työkalu siihen, että me pystytään muuttamaan sitä kuluttajakäyttäytymistä melko kustannustehokkaasti siihen suuntaan, mihin me halutaan. Ja totta kai siellä on niin kuin erilaisia työkaluja myöskin verkkoyhtiöillä vaikka siihen, että miten sitä saa muutettua sitä kuluttajakäyttäytymistä. Tariffit on yksi, nyt puhutaan paljon näistä tehomaksuista, eli se on sitten taas se niin kuin toinen puoli, mistä saa ohjattua, mutta siihen ei varmaan riitä niin kuin pelkkä yksi työkalu, että siihen vaatii vähän sellaisen laajemman työkalupakin, että saa sen niin kuin kokonaisuuden rakennettua järkevästi. Tämä on esimerkki siitä. Ja sitten taas toinen juttuhan tätä on se, että mehän ollaan tänään puhuttu paljon siitä, että miten me pystytään siirtämään kulutusta, miten me pystytään ajoittaa kulutusta eri tunneille tai lisätä sen niin kuin kapasiteetin saatavuutta tuntien yli. Mutta sitten taas toinen esimerkki tästä meidän niin kuin Smart Rewards-pilotista on sit se, että isoin huolihan joustoissa on se, että kun me estimoidaan sitä, että onko siellä joustoa saatavilla silloin, kun sitä oikeasti tarvitaan. Koska sitten jos meillä on tehty vaikka joku verkkoinvestointi, niin me tiedetään varmuudella, että kyllä se toimii sitten, kun sen tarvii. Mutta se joustojen isoin niin kuin huolenaihe ihan ymmärrettävästi on sitten se, että sitten kun me tarvitaan sitä, niin onko sitä saatavilla, koska kukaan ei halua päätyä siihen tilanteeseen, että me ollaan rakennettu verkon toimintavarmuus sen päälle, että meillä on vaikka X megawattia joustavuutta saatavilla tiettyinä tunteina. Ja sitten kun tulee se tietty tunti, eli tulee vaikka joku häiriötilanne, tulee joku hyvin kylmä pakkaspäivä, milloin ei tuulekaan yhtään, niin silloin sitä joustoa on pakko olla saatavilla. Niin tässä periaatteessa me ollaan vaan niin kuin, erilaisia testeillä testattu ehkä sitä niin kuin teknistä puolta siitä, että miten se niin kuin saatavuus toimii. Eli että jos me estimoidaan, että meillä on 10 sähköautoa tai 1000 sähköautoa, että mikä se niin kuin estimoitu kapasiteetti on tiettyinä hetkinä ja mikä se niin kuin toivottu säätö on. Eli jos me vaikka säädetään, että nyt pitäisi vähentää seuraavan 10 minuutin ajaksi, meidän pitäisi vähentää vaikka 6 megawattia tätä meidän portfolion kokoa, niin sitten tässä näkyy tällainen niin kuin testi, että mikä on periaatteessa ollut se pyynti ja sitten mikä on ollut se niin kuin toteutunut säätö. Tämä on periaatteessa ihan samaa, mitä me käytännössä raportoidaan sitten vaikka reservimarkkinoille, kun osallistutaan ja sitten kun tehdään jotain aktivointeja. Eli tämä raportointihan on kuitenkin niin kuin iso osa sitä toimintavarmuuden varmistamista, että se ei ole pelkästään perustu toiveisiin ja luottamukseen se, että jotain tapahtuu, vaan myöskin siihen, että me pystytään oikeasti todentamaan myöskin sit se, mitä on tapahtunut. Ja pystytään tekemään sellainen raportointi sit niille, ketkä sitä tarvii. Yes. Katsotaan sitten, me ollaan tänä vuonna tosiaan lähdetty tekemään tällaisia niin kuin verkkoyhtiöiden joustopilotteja. Käytännössä tavoitteina siinä on niin kuin ollut oppia pitkälti ja ymmärtää ja saada sellaiset niin kuin evät tulevaisuuteen, että verkkoyhtiöt pystyy aidosti hyödyntämään joustoa siellä omaa verkkoalueella tulevaisuudessa ja pystyy rakentaa sen oman verkon kehitysstrategian sellaiseksi, että se on kustannustehokkaasti, toimintavarmasti ja luotettavasti rakennettu. Ja jousto tulee pelaa
jotain roolia jokaisella verkkoalueella. Ja se on varmasti niin kuin, mitä aikaisemmin sitä pystyy lähteä kokeilemaan, niin sitä paremmin valmistautunut on sit siihen, kun joustoa pitäisi lähteä hyvin markkinaehtoisesti hankkimaan. Ja käytännössä niin kuin, mitä tässä meidän niin kuin pivotissa tehdään, on, että me vähän niin kuin kerätään tällainen joustoportfolio vaikka verkkoalueelta X. Sanotaan, että tavoitteena on vaikka saada megawatin tai puolen megawatin sähköautoportfolio tai ilmalämpöpumpuista koostuva portfolio. Ja sitten kun me ollaan kerätty se, luonnollisesti se data on aika mielenkiintoista, se, että miten se profiili käyttäytyy, miten sitä profiilia saadaan muutettua, miten kotitalouksia saadaan vaikka insentivoitua. Jos on vaikka esimerkkinä voisi olla se, että okei, meillä on se 1000 sähköautoa, niin jos me halutaan, että kaikki ei käynnistäkään sitä latausta samalla hetkellä, vaan pystytään niin kuin asteittain käynnistämään sitä latausta ja orkestroimaan paremmin sitä kulutuksen vaikutusta sinne niin kuin verkkoon, tai siellä voi olla niin kuin monia eri. Tässä on ehkä niin kuin esimerkkinä tällainen ylätasolla oleva niin kuin pivotti, mitä meillä on esimerkiksi tällä hetkellä käynnissä. Eli että ensinnäkin ymmärretään se, niin kuin miten saadaan kotitaloudet mukaan tällaiseen joustopivottiin, miten se kommunikoidaan, miten paljon se maksaa, eli periaatteessa me pystytään laskemaan tänne teoreettinen euro per megawatti niin kuin luku käytännössä sillä, että kuinka paljon me ollaan maksettu kotitalouksille ja kuinka paljon kotitalouksia me vaikka saatiin mukaan. Eli me ymmärretään toi kustannuspuoli ja sitten taas me ymmärretään se hyötypuoli, eli että jos me saadaan vaikka 500 sähköautoa mukaan ja niistä me saadaan tehtyä sellainen päivittäinen profiili, että meillä on vaikka puolen megawatin tai megawatin piikkejä tulee päivisiin ja niiden pysyvyys on vaikka 7-8 tuntia. Ja sitten näiden 7-8 tunnin piikin ympärillä meillä on vaikka 100 kilowattia se latausteho. Niin me ymmärretään se niin kuin profiili, me ymmärretään se pysyvyys ja sitten ehkä niin kuin mielenkiintoinen sellainen niin kuin, kirsikkana kakun päälle, niin pystytään myöskin tekemään sellaisia niin kuin joustotestejä. Eli pystytään vähän simuloimaan sitä, miten sitä joustoa vaikka hyödynnettäisiin tai aktivoitaisiin tai muutenkin niin kuin käytettäisiin sit näiden erilaisten haasteiden kanssa. Eli periaatteessa me ei olla tekemässä mitään jatkuvaa jouston hankintaa, vaan me ollaan tekemässä tällaisia niin kuin joustotestejä, jotka on sitten osa tätä pivottia. Et se voisi toimia vaikka silleen, että me otetaan kaikki sen verkkoalueen sähköautot ja vaikka viikon aikana pysäytetään se lataus muutaman kerran ja katsotaan, mikä se vaikutus on sitten, tai onko siinä mitään vaikutusta sitten sinne niin kuin verkon puolelle. Jos me vaikka keskitytään PJ-puolen verkkoihin, niin sitten voidaan vaikka tietyiltä alueelta hyvinkin granulaarisesti valita se pieni aktivointialue ja sitten tehdä sinne tällainen orkestroitu aktivointi ja kokeilla, mikä sen vaikutus on vaikka siihen PJ-puoleen. Ei periaatteessa aika niin kuin laajasti kuitenkin halutaan ymmärtää tätä joustojen merkitystä nyt ja tulevaisuudessa. Käytännössä tämä asiakaspolku menee nyt vähän niin kuin tälleen. Eli jos me katsotaan sitä, että me kohta käyn tuon case studyn läpi, mutta periaatteessa kotitalous kuulee joustopivotista esimerkiksi verkkoyhtiön nettisivuilta ja sitten lataa tuon meidän sovelluksen. Me pystytään tuossa meidän onboardingissa tässä kirjautumisvaiheessa käyttäjä määrittää lokaatiot ja sitten me ollaan rakennettu sellaisen lokaation perusteella sellainen niin kuin yhdistäminen siihen, että jos se vaikka tulee ja me nähdään, että se on Helsingissä, niin me tiedetään, että se on Helenin verkkoasiakas. Jos se tulee jostain muualta, niin me tiedetään kyllä, että kuka se niin kuin verkkoyhtiö, kuka se jakeluyhtiö on siinä taustalla ja missä se sähkön kulutus tapahtuu. Eli tämä niin kuin lokaatiot määrittää sitten sen vähän niin kuin, että mihin joustoalueeseen se kuuluu. Sitten kun se yhdistää nämä laitteet, laittaa nämä periaatteessa optimoinnin päälle, niin sitä siinä ei muuta vaadita. Eli että me määritetään se, että okei, että meillä on vaikka 3-4 kuukauden pilotti käynnistyy nyt verkkoyhtiön X kanssa ja saat vaikka 20 € siitä, että osallistut tähän, niin sitten käyttää sitä palvelua ihan normaalisti ja sitten me kommunikoidaan, että hei, nyt olisi sellainen viikko, että me saatetaan tehdä jotain aktivointeja täällä, ei tule vaikuttaa sun normaalin arjen käyttäytymiseen mitenkään, mutta ihan FYI,
tällaista nyt tapahtuu. Ja sitten tehdään näitä testejä ja sitten kerätään sitä dataa, raportoidaan, kommunikoidaan se, että miten tämä itse asiassa toteutui. Ja sitten mietitään vähän niitä niin kuin seuraavia askeleita sen suhteen, että miten tätä niin kuin joustoa voi lähteä hyödyntämään vielä enemmän, mutta käytännössä kotitalouksille aika helppo liittyä mukaan. Ja ehkä se meidän lähestyminen tähän on se, että verkkoyhtiöillä aika usein tapahtuu tällaista just niin kuin teorian tasoa olevaa tutkimista ja selvittämistä, mutta sitten tämä on niin kuin hyvin konkreettinen keino ymmärtää sitä joustoa oikeiden kotitalousasiakkaiden kanssa, että saadaan sitä aitoa dataa ja saadaan sitä aitoa ymmärrystä, mitä voisit käyttää toki näiden niin kuin teoreettisten laskelmien tukena, mutta se niin kuin käytännön esimerkit ja käytännön kokemukset on varmasti kotiin päin, kun näitä joustoja pitäisi lähteä oikeasti hyödyntämään. No, me on puhuttu paljon tuosta niin kuin profiilista ja analytiikasta. Tässä on ihan tällainen niin kuin nopea katsaus siihen, että miten me vähän niin kuin nähdään tämä. Eli me nähdään aika selkeästi, että missä alueella sitä latausta tapahtuu, onko se sitten niin kuin kotitalouslatausta tai kotilatausta, julkista latausta, koska se periaatteessa määrittää sen, että onko meillä se älylataus päällä vai ei, millä alueella on tätä lämmityskuormaa, mikä sen pysyvyys on, mikä se niin kuin reagointiaika on, mikä on tämä niin kuin paikallistuotannon tilanne, missä kaikkialla meillä on tätä aurinkosähkötuotantoa. Tällä hetkellä meillä ei ole vielä ominaisuutta käytännössä pysäyttää sitä tuotantoa hetkellisesti, eli tehdä tällaista niin kuin feed-in limitationia, mutta se on varmasti mielenkiintoinen juttu meillekin ratkaista tulevaisuudessa. Me tiedetään tosiaan tuo niin kuin kulutusprofiili, ei sitä koko kodin kulutusprofiilia vielä, mutta sitäkin ollaan mietitty, että se voisi olla järkevä saada osaksi tätä meidän palvelua. Millä alueella asukkaat ovat valmiita osallistua kysyntäjoustoon. Paljon meillä on nykyisin jo käyttäjiä. Meillä on tällä hetkellä käyttäjiä Suomen jokaiselta verkkoalueelta kyllä, että se millään alueella se ei ole nolla, mutta toki se vaihtelee varmasti jostain pienimmillä verkkoalueilla se on varmaan jotain kymmeniä ja isommilla se on tuhansia. Ja se toki vaihtelee paljon. Ja just toi, että mikä on tämä joustavuuden pysyvyys ja saatavuus. Eli että mikä on vähän niin kuin tämä profiili ja miten se kehittyy. Ja myöskin sit sanotaan enemmän sen meidän oman datan ulkopuolinen analyysi, eli mikä on tämä sähköistymisen taso vähän niin kuin se on verkkoalueella, mikä on se sähköautoestimaatti, lämmityskuormaestimaatti, mikä on aurinkotuotannon estimaatti ja tällaisia datapisteitä siellä on niin kuin, saatavilla sit meidän kautta. Yes. Katsotaan vähän tätä meidän niin kuin oikeat projektia, mikä meillä on tällä hetkellä käynnissä. Käynnisteltiin tuossa KSS-verkon kanssa projekti liikkeelle tuossa ennen kesää. Eka tehtiin vähän sellaista kattavampaa analyysiä siitä, että mikä se joustopotentiaali on. Tämähän on varmasti sellaista, mitä monella teilläkin on tehtynä jo. Eli että ollaan vähän niin kuin mietitty sitä, että mikä se joustopotentiaali on omalla verkkoalueella, minkälaisia investointeja sinne on tehty, miten tämä kotitalousprofiilit on muuttunut. Ja sitten taas toinen puoli sitä on vähän tämmöinen pullonkaula-analyysi, että ollaan vähän mietitty sitä, että missä ne potentiaaliset pullonkaula-alueet on sitten siellä omalla verkkoalueella. Eli sehän on sellaista, mitä sitten se verkkoyhtiö tietää, eikä sellaista, mitä ehkä välttämättä me tiedetä. Että siinä sitten vähän lyödään niin kuin viisaat päät yhteen sen myötä ja mietitään, että missä sitä joustoa missä se olisi arvokkaimmillaan, sitten kun tiedetään nämä. No, sitten suunnitellaan toi pilotti. Ymmärretään vähän niin kuin sillä, että me ollaan aika joustavia sen suhteen, että me pystytään aika kaiken kattavasti tutkimaan tuota kotitalousjoustoa yhdessä. Sitten kun ollaan määritetty ne niin kuin tavoitteet ja toimintatavat, niistä voidaan käynnistyä projekti. No, sitten esimerkiksi KSS-verkon kanssa ollaan nyt tällä hetkellä tässä vaiheessa, että me tuodaan mukaan noita kotitalouksia aika niin kuin sanotaan tässä alkuvaiheessa varsinkin. Se on enemmän sellaista viestinnällistä juttua, mitä tässä projektissa on tehty. Eli meillä on sitten
meidän viestintä ja KSS-viestintä on sitten vähän tehnyt tästä asiakaskommunikaatioa siihen, että hei, ollaan tekemässä tämmöinen pilotti meidän verkkoalueella, tällainen tämä toimii, tätä tämä tarkoittaa, tätä me itse asiassa testataan. Sitten ne käyttäjät tulee sinne sovellukseen sisään, KSS on se data käytettävissä, pystytään nähdä, miten se kehittyy, ja sitten meillä on tarkoitus, että me alkaa tämä pilottiperiodi tuossa vuodenvaihteen jälkeen, niin sitten periaatteessa meillä on tämmöinen 3-4 kuukauden aika, kun me niin kun kerätään sitä dataa ja tutkitaan sitä ja sitten tehdään niitä aktivointeja myöskin näiden käyttäjien kanssa, jotka on tullut sinne mukaan. Et tosi mielenkiintoinen pilotti on kyllä käynnissä ja tämä on kiva, että niin kuin päästään tekemään niin kuin oikeiden kotitalouksien kanssa tällaista, koska sitten taas, jos me odotetaan, että ne kotitaloudet on ne, jotka joustaa tulevaisuudessa, niin se on hyvä tuoda nekin myöskin mukaan tähän, että nämä ei tule sitten niin kuin yllätyksinä ja ne tottuu tähän ja tottuu näihin mekanismeihin, miten tätä joustoa itse asiassa tehdään tälleen hyvin. Miten me lähestytään tähän on sillä, että me halutaan tehdä tällainen, että kaikki voittaa tässä. Kotitalous hyötyy, saa jonkun palkkion, verkkoyhtiö saa halpaa, kustannustehokasta, kustannushyötysuhteeltaan hyvää joustoa ja ymmärrystä, ja sitten taas me saadaan tosi mielenkiintoisia kokemuksia näistä, että miten nämä erilaiset ohjelmat ja projektit ja pilotit voisivat itse asiassa toimia. Eli ei siinä mielessä tosi mielenkiintoinen keissi käynnissä. No sitten ihan tähän niin kuin loppuun vielä voidaan katsoa vähän joustokannustinta. Mekin ollaan tänä vuonna vähän niin kuin tutustuttu tuohon ja toki Energiaviraston kanssa paljon oltu yhteyksissä. Että miten, kun mekin ollaan nyt ekaa kertaa sitten aloitettu näitä verkkoyhtiöiden kanssa tapahtuvia projekteja, niin totta kai se niin kuin regulaatiomalli on sitten erilainen kuin sitten taas energiayhtiöille. Eli periaatteessa ollaan määritetty, että miten tuo meidän projekti sopii vaikka tähän joustokannustimeen. No se sopii siihen oikein hyvin. Käytännössä tässä niin kuin kannustetaan verkonhaltijoita ryhtymään näihin innovatiivisiin hankkeisiin kysyntäjouston laajamittaisemman hyödyntämisen saavuttamiseksi verkkotoiminnassa. Nämä on nimenomaan aika niin kuin laajat ohjeet on ollut. Tämä on varmaan sen verran uusi juttu kanssa, että viime vuonna ei tainnut olla vielä yhtään joustoprojektia kyllä Energiavirastolla, että nämä on varmasti ensimmäisiä nyt, mitä ollaan käynnistelty. Ja tosiaan niin kuin, tarkoitettu tällaista erilaisten ratkaisujen kehittämiseen ja kokeilemiseen. Kannustimen koko on 1% verkkotoiminnan liikevaihdosta, ja tosiaan niin kuin varmasti verkkoyhtiöille on enemmän tuttu sitten toi niin kuin, vähennysmalli tuloslaskelmassa, ja ehkä just niin kuin meille mielenkiintoista on ollut sitten käydä dialogia Energiaviraston kanssa, että miten näitä joustoprojekteja voidaan tehdä, ja ollaan saatu siitä hyväksyntää, että nämä on joustokannustimen alaisia projekteja, sitten nämä tällaiset projektit, mitä me ollaan tehty myöskin. Ja sitten tosiaan toi seuraava valvontajakso menee enemmän siihen, että saadaan niin kuin näiden ratkaisujen kehittämiseen. Alussa se on varmaan enemmän tutkimista ja ymmärtämistä, ja sitten se on kehittämistä. Eli mennään askel askeleelta kohti sitä niin kuin jatkuvaa jouston hankkimista. Eli tässähän tämä on vähän tämmöinen niin kuin transitio siihen, että me ollaan nyt siinä, että kukaan ei oikein tee näy joustoprojekteja mitään, kun taas sitten 8. valvontajaksoa pitäisi olla sellaisessa tilanteessa, että käytetään markkinaehtoisesti saatavilla olevia joustoratkaisuja ihan laajamittaisesti. Ja tässä ehkä niin kuin huomion arvosta on sitten se, että kun mekin halutaan kuitenkin kaiken kokoisten yhtiöiden kanssa tehdä näitä projekteja, että kun meille on ollut tärkeää sit se, että näitä pystyy tekemään matalalla kynnyksellä, eikä siinä ole mitään liian isoja regulatorisia tai byrokraattisia juttuja tarvitse tehdä siinä alussa, niin just se, että noita hankintaehtoja ei ole näihin meidän projekteihin nyt tarvinnut ihan sen myötä, koska me ei tehdä jatkuvaa jouston hankintaa, vaan me tehdään tämmöinen pilotti, missä me ymmärretään, ja sitten taas se joustojen aktivointi on osa sitä pilottia,
ja sitten taas niistä ei kompensoida erikseen niistä aktivoinneista kotitalouksille, vaan niille voidaan kompensoida siitä, että ne osallistuu siihen pilottiin, mutta sitten taas sen pilotin sisällä voidaan tehdä jotain aktivointeja, mutta niistä ei kompensoida erikseen kotitalouksilla. Ja sitten tähän loppuun vielä, että me on vielä 15 minuuttia aikaa, niin jää vähän tilaa kysymyksille kanssa, mutta vähän tämmöinen tiekartta, mitä me ollaan pohdittu, että miten tästä oikein mennään kohti noita markkinaehtoisia joustoja. Käytännössä mä näen, tämä nykyiseen valvontajakso on varmasti tärkeä se, että päästään vaan aloittaa ja kokeilemaan näitä erilaisia projekteja. Musta tuntuu, että se, että mitä tiiviimmin yritykset niin kuin tai aggregaattorit niin kuin me ja verkkoyhtiöt pystyy yhdessä toimimaan, niin sitä parempi. Sähkön kulutuksen joustavuus on aika laaja teema ja siinä on aika moni eri niin kuin osapuolia. Siinä on kotitalous, siinä on verkkoyhtiö, siinä on energiayhtiö, siinä on Fingrid ja kaikki on vähän niin kuin erilaiset tarpeet ja erilaiset preferenssit ja jotta me saadaan rakennettua sellainen aidosti ja kokonaisvaltaisesti toimiva malli, millä kotitaloudet saadaan aidosti myöskin osaksi tätä joustomarkkinoita, niin tässä tarvii aika paljon yhteistyötä ja dialogia eri toimijoiden välillä. Ja tämä esimerkiksi tämä 6 valvontajakson joustokannustin on loistava ensimmäinen askel siihen suuntaan, että kannustetaan tähän yhteistekemiseen ja kokeilemiseen. Ja sitten kun mennään enemmän ja enemmän tuonne kohti 8. valvontajaksoa, missä se on sitten markkinaehtoista jouston hankkimista, niin tällä väliajalla varmasti niin kun tullaan näkemään, mitkä on sellaisia järkeviä projekteja, mitä tehdään yhdessä jakeluverkkoyhtiöiden kanssa. Siihen voisi tulla jotain verkkotietojärjestelmää mukaan, siihen voisi tulla muita jouston tarjoajia mukaan, sanotaan vaikka jotain pienteollisuuden toimijoita voisi tulla mukaan, ja siinä voisi olla muutamia verkkoyhtiöitä vaikka yhdessä siinä projektissa. Eli periaatteessa aloitetaan pienestä, mutta mennään koko ajan enemmän kohti sitä markkinaehtoista. Ja sitten taas yksi visio tulevaisuudelle on sitten se, että kaikki Suomen verkkoyhtiöt hankkii sitä joustoa, vaikka sitten on Nodes-alustan kautta, tekee ne hankintaehdot, tekee sinne niitä tarjouksia, mutta se on toki sitten iso projekti niin kuin varsinkin pienemmille verkkoyhtiöille, että siinä ehkä niin kuin just pienemmät verkkoyhtiöt on vähän epäedullisessa asemassa, kun vertaa vaikka sitten isompiin verkkoyhtiöihin, joilla on ne niin kuin resurssit tehdä niitä tarjouksia ja myöskin niin kuin pyörittää sitä kokonaisuutta. Mutta sitten taas se on ehkä se, niin kuin, mihin tuosta alustat ei ole ehkä parhaimmillaan, sitten just tuosta niin kuin pienet verkkoalueet, joilla on sitten ehkä vähän erilaiset ongelmat kuin taas Helenillä tai muilla isommilla verkkoyhtiöillä. Mutta tälleen tämä varmasti kehittyy osittain. Paljon saattaa muuttua myöskin tulevaisuudessa, mutta se on myöskin tärkeää, että me nähdään, että ne joustot on tärkeä osa sitä tulevaisuutta ja se, että me lähdetään niin kuin jo nyt kokeilemaan ja kehittämään niitä ratkaisuja, niitä tulevaisuuden ratkaisuja. Et vaikka ne ongelmat ei ole vielä ajankohtaisia, niin me ollaan sinänsä niin kuin tosi hyvässä positiossa siinä, että me pystytään itse asiassa lähteä jo vähän etukäteen ratkaisemaan niitä ongelmia, eikä meidän tarvitse odottaa siihen, että 2033 verkossa on pullonkauloja kaikkialla, ja sitten me itse asiassa otetaan joku tämmöinen joustoalusta käyttöön ja lähdetään vähän ymmärtää sitä, että miten tämä itse asiassa voisi ratkaista näitä ongelmia, mitkä on jo meidän kotiovella, niin sinänsä on niin kuin tosi hyvä tilanne tällä hetkellä menossa näiden suhteen. Siinä oli kaikki mun materiaalit, mitä mä oon valmistellut tälle päivälle, niin kiitos näistä. Mä katson, että tänne on tullut muutamia ajatuksia tänne chattiin, niin lähdetään käymään näitä läpi. Ensimmäinen kysymys on tosiaan toi päivän kulutuspiikin aikana tulisi samalla edullinen sähkön hinta, niin kytkeytyykö myös Synergin ohjauksessa olevat laitteet lataukseen. Eli periaatteessa se, että tulee vähän tämmöinen niin kuin tupla-ongelma, eli just se, että saadaan tehopiikkiä kasvatettua vielä isommaksi, jos sattuisi tällainen tilanne, että on edullinen
sähkön hinta. Ehdottomasti kaikki on periaatteessa niin kuin, vähän niin kuin mahdollista, varsinkin tässä vaiheessa, kun ei ole olemassa sellaista niin kuin tapaa kommunikoida ja saada niitä toiveita vaikka verkkoyhtiöiltä. Eli periaatteessahan tällä hetkellä mekin tehdään optimointia hyvin markkinaehtoisesti, niin kuin hintojen mukaan, koska se on periaatteessa niin kuin totuus, mikä me tiedetään tällä hetkellä. Sitten kun jossain kohtaa me tullaan tietää, että okei, nämä on nämä niin kuin spottihinnat, tämä on tämä verkon tarve, niin sitten me voidaan tehdä jotain, mikä on kokonaisvaltaisesti parempi ratkaisu verrattuna siihen, mitä se on niin kuin tänä päivänä. Eli just se niin kuin pelkkä spottihintojen mukaan optimointi. Tämä on mielenkiintoinen kysymys, ja yksi webinaariaihe voisi olla myöskin nämä erilaiset niin kuin palkkio-ohjelmat maailmalla, koska jos se kuluttaja tekee jotain niin kuin epätoivottavaa silloin, kun olisi vaikka joku aktivointi käynnissä, niin silloinhan se tosiaan, niin kuin sanottu, niin se vaikuttaa negatiivisesti siihen meidän tarjoamaan portfolioon tai taseeseen. Me ollaan varaudutaan siihen silleen, että siellä kotitalouksissa voi vähän tapahtua mitä vaan. Kaikki on periaatteessa niin kuin mahdollista. Ja se, mihin me vähän niin kuin varaudutaan, on myöskin se, että se N on kuitenkin niin iso, että me puhutaan tuhansista sähköautoilijoista, että tästä yksittäiset niin kuin poikkeukset siellä arjen toiminnassa ei vaikuta siihen kokonaisuuteen. Ja me pystytään myöskin tekemään näitä tarjouksia konservatiivisesti, eli että meidän ei tarvitse vaikka niin kuin tosi optimistisesti niin kuin bidaa sitä meidän niin kuin täyttä kapasiteettia, vaan me voidaan vaikka silleen sanoa, että hei, no meillä on nyt vaikka 800 kilowattia, vaikka se niin kuin laskelma näyttäisi, että se olisi niin kuin 1 megawatti. Mutta periaatteessa me ei haluta niin kuin, vähän niin kuin tästä sanktiomallia ainakaan vielä tehdä, varsinkin kun se niin kuin osa sitä kokonaisportfolioa on niin pieni tällä hetkellä. Sitten se ei vaan saa niitä palkkioita, mitä se olisi saanut, jos se olisi ollut tekemättä sitä, että se ottaa sen auton pois latauksesta. Tuossa on jotain nyt kysymyksiä, käydään nyt läpi nämä, mitä on tullut tässä aikana, eli mahdolliset tehomaksut. Tässä on itse asiassa ollut puhetta kyllä muutamien verkkoyhtiöiden kanssa tästä, eli periaatteessa, että kun mehän rakennetaan myöskin kotitalouksille parasta mahdollista tapaa käyttää sähköä älykkäästi, ja jos nythän se on ollut aika simppeli suurimmalle osalle meidän käyttäjistä, eli on vaikka yöpäivä sähkö tai sitten on flatti tariffi koko päivän. Nyt kun tulee tämä tehomaksu, niin se muuttaa tämän ihan täysin. Eli periaatteessa jos me optimoidaan kaikki kuormat halvimmille tunneille, niin sittenhän se saattaa kostautua siellä tehomaksuissa. Se on niin kuin ihan niin kuin tiedossa ja kokonaisvaltaisesti paras ratkaisu olisi se, että me otetaan siinä optimoinnissa huomioon myöskin tämä tehomaksu. Tällä hetkellä meillä ei ole, meillä ei oikeastaan ole kyvykkyyttä vielä tehdä sitä, koska meillä ei ole tiedossa sitä reaaliaikaista kotitalouden kokonaiskulutusta. Eli meidän näkyvyys on vähän niin kuin suoraan sinne laitteisiin, eikä siihen koko kodin sydämeen, eli sinne niin kuin sähkökaappiin. Meillä on kyllä niin kuin muutamia ajatuksia, miten me saadaan tämä ratkaistua, mutta tämä ei ole ollut ehkä vielä sellainen, niin kuin sanotaan, polttavin ongelma, mitä meille on tullut vastaan. Tuossa on vielä sen verran paljon niin kuin muita juttuja tiedossa, mitä me tullaan rakentaa ekana, ennen kuin me tullaan tämä tehomaksu ratkaisee. Ehkä se niin kuin, jos me nähdään niin kuin parin vuoden päähän, niin ehdottomasti pitää olla sellainen ratkaisu, mikä ottaa myöskin tuon tehomaksun ja kokonaisprofiilin huomioon, mutta jos me puhutaan tästä syksystä, niin ei varmasti vielä tule olemaan. Mutta tämä voisi olla esimerkiksi yksi ihan mielenkiintoinen pilotti siihen, että mitkä on ne keinot niin kuin ottaa tämä tehomaksu huomioon jakeluverkkoyhtiöiden näkökulmasta myöskin, koska tämä on niin ajankohtainen aihe. Eli periaatteessa miten pystytään ohjaamaan näitä energiavarastoja. Mä nyt käytännössä yhdistän tämän akkuvarastoihin, korjaa jos on väärässä, mutta periaatteessa meillä on tällä hetkellä ohjauskyvykkyydet, meillä on noin tusinalliseen akkuvarastoja. Siellä on ehkä se kysymys
se akkumarkkina on ollut aika mielenkiintoinen viimeisen vuoden aikana. Ollaan nähty Suomessakin melkoista niin kuin myyntipuskua monelta eri suunnalta. Meitä akkumyyjiä on tullut aika paljon ja ollaan vähän luvattu kuuta taivaalta myöskin sen suhteen, että saadaan nämä suoraan reservimarkkinoille ja tuottamaan ja takaisinmaksu on aika lyhyt. Me ollaan ehkä niin kuin vähän odotettu sen suhteen, että se vähän niin kuin rauhoittuu ja tasoittuu ja se, että sit me niin kuin rakennetaan nämä niin kuin periaatteessa lataus- ja älypurku ominaisuudet ja sitten myöskin nämä markkinayhteydet on periaatteessa niin kuin ihan selkeä, että miten se tuissa tapahtuu, mutta se on varmaan se niin kuin priorisointikysymys siinä, että missä vaiheessa rakennetaan mitäkin. Eli just nyt ollaan keskitytty toihin sähköautojen joustavuuden hyödyntämiseen. Kuitenkin sähköautoja on Suomessa jo satoja tuhansia, eli periaatteessa jos me saadaan niistä vaikka 20% tuotua tuohon meidän alustaan kiinni, niin se on varmaan 100-kertaisesti enemmän kuin mitä akkukapasiteettia löytyy koko Suomesta, että keskitytään vähän niin kuin niihin. Ja sitten taas siellä aika usein noissa akuissa on myös se, että siellä on myös joku, kuka sulla on myynyt sen, niin sitten ne voi olla, että ne haluaa myös tehdä sen optimoinnin. Mutta sitten taas kyllä meillekin tulee kysymyksiä tosi paljon, että voisiko mun akun itse asiassa liittää tähän Synergin palveluun. Että kyllä se niin kuin ehdottomasti on yksi, mitä meiltä kysytään kyllä paljon. Yes. No sitten varmaan niin kuin just, mitä tässä kysyttiin aikaisemmin, on just se, että totta kai siinä pitää tehdä vähän niin kuin helpoksi se, että pystytään tuomaan niin kuin kotitaloudet osaksi tätä joustomarkkinoita laajamittaisesti. Se on fundamentaalisesti eri juttu tuoda 100 sähköautoa, jotka lataa 10 kilowatin tehoa, tuoda yhden megawatin sähkökattila. Ne niin kuin toimii vaan eri tavalla, se vaikutukset eri taseisiin voi olla erilaiset. Periaatteessa me ei voi olla näiden 100 sähköautoilijan joukossa, niin me ei voi olla 20 tasevastaavaa, kun taas sen yhden sähkökattilan meillä on vaikka 1 tasevastaava. Niin käytännössä niin kun itsenäinen aggregointi ja siihen liittyvä regulaatio pitää olla tehty silleen, että se ottaa myöskin huomioon sen kotitaloudet ja myöskin nämä realiteetit. Ja myöskin sit se, että periaatteessa vaatii vaan niin kuin sellaista regulatorista puskua siihen, että me pystytään ottaa huomioon se, että kotitalouksien joustot jää hyödyntämättä, jos sitä ei niin kuin mahdollisteta laajamittaisesti. Se on varmaan se niin kuin iso juttu, mikä tuossa on. Sitten on vähän lisäajatuksia. Eli just toi tehomaksu plus verkkoyhtiön paikallinen kapasiteetti. Verkkopalvelun maksut eivät voi olla sijaintiin sidottuja. Mitä jos verkkoyhtiö antaisi vaikka synergisovelluksen kautta tietyn muuntopiirin alueelle, rajoittakaa tehoa, saatte 5 euroa. On. Joo, tämä on just periaatteessa se, että vähän niin kuin miten, ja tämä on tosi niin kuin hyvä just, että tuotaisiin niin kuin ideoita, koska me halutaan nähdä meidät silleen, että me ollaan itse asiassa vaan sellainen työkalu. Me ollaan työkalu verkkoyhtiöille tai energiayhtiöille siihen, että me pystytään ratkaistamaan näitä haasteita, mitä siellä on. Ja meidän niin kuin vaikka tuon palkkiotyökalun avulla pystytään muuttaa sitä kuluttajakäyttäytymistä siihen suuntaan, mihin me itse asiassa halutaan muuttaa sitä. Eli tämä on nyt just niin kuin yksi esimerkki siitä, että me pystytään niin kuin rakentamaan tällaisia erilaisia insentivointeja sinne sisään ja myöskin muuttaa sitä toivotulla tavalla. Totta kai siellä varmasti tulee siinä on se niin kuin regulatorinen puoli varmasti, mistä te ymmärrätte enemmän kuin minä, että miten me voidaan varmistaa myöskin se niin kuin kotitalouksien tasapuolinen kohtelu. Eli että jos meillä on vaikka tietyillä muuntopiireillä vaan sitä niin kuin ongelmaa tai pullonkauloja, niin miten me voidaan varmistaa se tasapuolinen kohtelu siihen, että me annetaan joillekin tietyille muuntopiireille sitten tätä kompensaatio tai palkkio siihen, että ne tekee jotain eri tavalla, kun taas meillä ei ole järkevää tarjota sellaista kompensaatiota sitten vaikka koko verkkoalueelle, koska siellä ei ole ongelmia. Että tällaisia ongelmia tai sanotaan enemmänkin niin kuin ratkaistavia haasteita, miten me ehkä suhtaudutaan noihin, että mitä sit pitää yhdessä käydä dialogia myöskin Energiaviraston kanssa ton suhteen.
Joo, otetaan vaikka tämä vielä tästä loppuun ja sitten aletaan lopettelemaan. Käytännössä niin kun, no verkkoyhtiöiden näkökulmasta voisi olla ihan noin ilmalämpöpumputkin mielenkiintoisia. Yksi hetkellinen teho on totta kai pienempi kuin latausteho, mutta jos me mietitään, niin ilmalämpöpumppuja nyt on 1,5 miljoonaa Suomessa ja jokaisen verkkoalueella se on se isoin kontrolloitava kuorma, mitä sieltä löytyy kotitalouksista tällä hetkellä. Lämminvesivaraajat on varmaan toinen, mikä voisi olla mielenkiintoinen, eli se voisi olla toinen, mikä voitaisiin tuoda, ja näitä voisi hyödyntää ihan laajamittaisesti myöskin, varsinkin nyt kun tulee lämmityskausi, niin se voisi olla tosi relevantti. Mutta mä en pidä yliaikaa ketään, niin hei, kiitos tuhannesti omasta puolesta, että liityitte tähän, ja tosiaan me lähetetään tämä nauhoitus ja sitten toi meidän tekemä raportti näistä verkkoyhtiöiden joustoista kanssa eteenpäin. Oikein mukavaa loppupäivää kaikille ja tavataan taas seuraavissa merkeissä ja kiitos mun puolesta.